No niin, terve Arja. Lähdetäänpä tänne. Tarvitko apua? Niin kyllä mä varmaan tästä näyttää vaikealta, mutta ehkä mä tästä. Hyvinhän se menee. Näin. Jes, mennään tänne. Mukava tavata. Kyllä, pitkästä aikaa. No, me on täällä Patrikin ja muun ryhmän kanssa työstetty tätä hommaa eteenpäin. Se on hidasta hommaa. Siinä on niin paljon kaikkea, mitä pitää organisoida. Kuvaosa. Kun ei itse tiedä kuin oman puolensa vaan tästä, että mitä kaikkea te joudutte tekemään. Että siinä on varmaan ihan valtava operaatio. Kyllä. Ja niin kuin aikaisemminkin on puhuttu näistä riskeistä, että tähän liittyy monenlaisia riskejä. No miten tuntuu, että sä pystyt sitoutumaan siihen lääkehoitoon ja tähän vaativaan kuntoutukseen? Pystyn, se on ihan varma. Mä haluan sen käden. Keskiviikon ykkösaamussa annetaan äänestäjille avainvinkit, kun eurovaalien ennakkoäänestys alkaa ja kerrotaan, miten liikennevakuutusuudistus vaikuttaa sähköpotkulautoihin. Minä olen Jaakko Karkkinen, tervetuloa mukaan. Eurovaalien ennakkoäänestys käynnistyy tänään. Sitten kertovat, mitä ennen äänestystettiin kävelyä kannattaa ottaa huomioon. Huomenta. Huomenta. Itsensä hyväksymiseen ja oman kroppansa, uuden kroppansa hyväksymiseen meni aika kauan aikaa. Pitkän aikaa mua inhotti katsoa itteeni peilistä. Eikä se vieläkään mitään hirveän kivaa ole. Silloin kun mä heräsin teholla, raottelin silmiä varovasti ja mietin, missä ihmeessä mä oon. Sitten mä rupesin ihmettelemään, että minkä takia meidän tyttöjen kuva on tuotu siihen. Sen mä tunsin, että toista pohjetta kramppaa kauheasti. Siihen tuli hoitaja siihen viereen ja sanoi, että joo, että sä oot nyt 5 viikkoa nukkunut. Että valitettavasti on jouduttu amputoimaan sekä kädet että jalat. Ei sulla ole mitään pohjetta, mitä voisi vielä krampata. Sori, raapasin. Totteleeko, että sä voit tehdä tää ihan itse? Laitetaan pitkät jalat tänään. Joo. Kävi kyllä semmoinen ajatus mielessä, että olisiko ollut parempi kuitenkin, että mä en olisi herännyt. Että sitähän voisi vaikka tästä nyt sitten itsensä tappaa, mutta kun ei sitäkään oikein enää pystynyt tekemään. Se voisi olla ehkä siinä. Joo. Siinä vaiheessa, kun mä sitten rupesin tajuamaan, että ihan oikeasti niitä käsiä ja jalkoja ei sitten ole. Minä en koskaan enää juokse, en hypi, en sillitä kissaa enkä mitään semmoista, niin olihan se... Mä päätin, että mä en enää itke. Mä oon Mika tässä nyt kirjoittanut tätä listaa, mitä näitä mun tavoitteita olisi semmoisia, että mitä mä sitten siirtoleikkauksen jälkeen pystyisin tekemään tai pystyisin tekemään paremmin. Niin mä oon nyt saanut tänne voileivän teko, 2-kätinen ruokailu, meikkaaminen ja hiustenlaitto, 3D-printterin lataaminen. Niin tulisiko sulle jotain muuta vielä mieleen, semmoinen mitä mua on harmittanut, mitä mä en pysty tekemään? Akkuporakoneen käyttö. Joo, se on muuten hyvä. Sitä sä ootte puhunut. Ensimmäistä kertaa mulle puhuttiin kädensiirrosta jo teholla. Kirurgi, joka mun kädet oli amputoinut pois, niin hän tuli puhumaan, että maailmalla on tehty tämmöisiä kädensiirtoja. Sitä mahdollisesti ollaan tuomassa tänne Pohjoismaihin ja Suomeenkin.
mikä erottaa meidät eläimistä. Aivot ja sitten aivojen työkalu, eli käsi. Kaikessa kulttuurisessa sivistystoiminnassa, tieteessä, taiteessa, kirjat ja taideteokset ja avaruusrakettien lähettäminen avaruuteen niin on vaatinut sitä käden ja aivojen yhteispeliä ja huomattavaa näppäryyttä ja teknistä osaamista, käden ulottuvuuksien hyödyntämistä. Ilman kättä me ei oltaisi oikein paljon mitään. No niin, huomenta kaikille vaan. Me voitaisiin tänään harjoitella sitä, mitä tapahtuu, kun nyt se kädensiirtoilmoitus tulee. Eli sitten jos kaikin puolin luovuttaja on soveltuvaa tähän kädensiirtoon, niin mulle tulee sitten siitä tieto ja mä informoin elinsiirtotoimistoa ja prosessi käynnistyy sitten siitä. Kun sopiva luovuttaja tulee, toinen tiimi aloittaa käden irrotuksen. Eli tehdään ihoavaukset sillä tavalla, että saadaan sitten se ihon muoto mahdollisimman hyvin sopimaan siihen tynkään. Sitten preparoidaan ne tärkeät rakenteet sieltä esille. Toinen tiimi irrottaa sitä kättä ja toinen sitten preparoi tynkää. Amputaatiotyngästä samoin erotellaan kaikki osat, hermot, verisuonet, jänteet. Kun se käsi on irrotettu, niin alkaa se niin kuin varsinainen kiinnitysleikkaus. Me sitten ensin asemoidaan ne luut toisiinsa, kiinnitetään levyt ja sitten sen jälkeen ruvetaan sitten ompeleen niitä verisuonia, että saadaan palautettua se käden verenkierto. Kun se verenkierto on palautettu ja raja on viimeistä rakennetta myöten kiinnitetty ja nahka suljettu, niin potilas siirtyy sitten teholle. Hyvä. Kiitos. Taksa tätä vähän tästä pois. Joo. Ei se auto. Se ei ota sitä otetta nyt siihen kunnolla. Vaihdetaan. Tää on luottosivelin. Tää on ennenkin pysynyt. Meillä oli miehen kanssa yhteinen yritys. Mä olin yhtenä päivänä töissä. Rupesin leikkelemään semmosia välipahveja ja sitten se mattopuukko lipsahti etusormeen. Mä ajattelin, että no kun ei se kamalasti vuoda, että ei sitä nyt kannata tikkaamaan lähteä. Pari päivää aikaisemmin me oltiin siirtämässä semmoista ikivanhaa syreenipuskaa. Yksi semmoinen paksu oksa kolahti mun kylkeen ja multa murtu kylkiluu. Lääkäreiden teoria on se, että siitä etusormen haavasta on mennyt sisään bakteeri. Mennyt siitä haavasta verenkiertoon, pesiytynyt sinne murtuneisiin kylkiluihin ja se oli aiheuttanut verenmyrkytyksen. Verenmyrkytyksen takia elimistö alkaa suojella tärkeimpiä elimiä ja siirtää verenkiertoa sitten sinne, missä sitä eniten tarvitaan, jolloin kädet ja jalat alkoi sitten mennä kuolioon. Yksi pieni viilto sormeen ja murtunut kylkiluu, niin lopputulos on tämä. Katsotaanpa nyt tässä listan mukaisesti. Kädensiirtopöydän tarvikkeet pitäisi olla sitten tuossa pöydässä, eikö niin? Joo, täällä on kaikki ne, mitä siinä on lueteltu. Täällä on niin mikrovälineistöä, on kolmiokuivaimia ja ruiskuja ja... Oliko ne langat sitten kanssa? Ne on Lankoja on siellä. Seuraavassa. Joo. Hyvä. Onko tää kiva saanterä? Käykö Tää on teille? meidän. No eiköhän toi riitä. Niin, eikö tää ole ihan ok? Hyvä. Alkaa olla tää homma kasassa. Joo. Toimintaohje alkaa olla valmis ja ne tehohoito-ohjeet alkaa olla valmiit, leikkaustekniikka valmiit ja niin edelleen. No nyt jos tulee se ilmoitus siitä kädensiirrosta, niin miten me saataisiin ajettua tätä toimintaa niin, että me saataisiin tämä vitossali nyt sitten? Mä soitan L-seniorille. Hän on se, joka niinku päättää ja määrää. No mäpä soitan nyt, kysyn, että minkälaista toimintaa, jos me tarvitaan sali nyt seuraavat 30 tuntia, niin tämä... Kevyet 30. Toivon, että se on hyvällä tuulella.
No, Ryhäseurma soittelee tässä, terve. Mietitään, että jos nyt tarvitaan seuraavat 30 tuntia, sali 5, niin minkälaisia järjestelyitä se tulisi teille aiheuttaa? Joo. Hyvä. No niin, tämä riitti. Kiitoksia. Joo, ei mitään isoja ongelmia pitäisi olla. Sehän on sitten tuurista kiinni, että minkälaisena päivänä se tulee. Niin, joo. Mä teen silloin tällöin näitä häläreitä ja teen vaikka sä silloin tällöin häläreitä. Ihan vaan testataan, että mitä kaaosta se aiheuttaa, Joo. vai meneekö kaikki ihan smoothisti. Mä tässä välissä niin soitan potilaalle ja katso, että miten reagoi, miten pystyy lähteä ja millä aikataululla. Ryhänen soitti, että tämä on harjoituspuhelu. Että nyt jos olisi oikeasti niin kuin tilanne, että nyt tulisi lähtö, että rupeaa järjestelemään kyytiä itsellesi. Mä menin ihan niin kuin, tuntui niin kuin ihan oikeasti, että nyt niin kuin jo lähetään. Mutta kelaatkaa sitten, kun se puhelu tulee. Ihan oikeasti on sitten se paniikki päälle. Ja... Niinpä. Silmät pyöreänä. Niin. Ui, jännää. Naama punaisena. Mä kestä. Mä varmaan itken puolet matkasta, hei. Niin. Varmaan joo. Mitäs jos tehtäisiin kauppalista, että mitä tarvii sinne mun sairaalakassiin, niin ei tarvii siinä kohtaa, kun soitto tulee, niin ruveta enää haaliin mitään. Tehdään sillä. Olisiko semmonen? Joo. Nyt täytyy taas etsiä sitten semmonen harja, missä on mahdollisimman litteä se varsi. Vaikka mulla on se käsi, eihän mä sillä pysty vielä puristaa, niin mun täytyy jotenkin näin se sitten hoitaa. En tiedä. Mä otan ton. Ota se. Sitten se tahna. Tää basic perinteinen. No voi jumalisti, kaikki putoo nyt. Mä nostan Ei ne kun sieltä. älä huoli. Minä reenin kannalta. En mä tommosta voi ottaa, mä otan ton. Sitten mä ainakin tiedän, millainen korkki siinä. No sit meillä ei oo täällä kun Kynsilakka. Vitsi, sit on kauan kun mä ostan kynsilakkaa. Näytä toi. Mä en viiti ottaa, jos sit putoo, niin ne on kaikki hajalla, kun on lasia. Se ihan reulimmainen. Tämä. Se. Joo, tää Tää. se on. Se on tää. Tehdäänkö sillä tavalla, että tuossa on nyt meidän resipientti ja tässä on meidän donori. Ja jos toinen ryhmä menee ja katkaisee giljotiinityyppisesti, vähän ehkä jättää niitä ihoreunoja enemmän, että se niin kuin peitetyssä tyngessä on. Jos tämä on nyt meidän donori sitten, niin ruvetaan tähän nyt tekemään sitä avausta tuonne ja tavallaan toinen niin kuin tänne. Eihän se sitten ole niin sentin päälle. Tämä on itse asiassa lyhempi. Tämä on 29 senttiä. 29 senttiä, joo. Tämä on Raksalla varmaan ihan joka päivästä. Vanha sääntö. Measure twice, drill once. Niin. No elinsiirteet on tyypillisesti sellaisia, että käsittää pääosin yhtä kudostyyppiä. Ja kehon osasiirteet taas koostuu monesta eri kudosryhmästä. Siinä on siis hermoa, siinä on jännettä meillä, luuta, verisuonia, ihoa. Et siinä on monenlaista niin kuin solutyyppiä ja tavallaan erilaisia kudostyyppejä. Joo. Ja kolmonen on tämä, mikä mulla on tässä. Mä otan sen kolmosen eka. Mä oon tästä mitään kolmonen tarjolla. Risti. Eli kumpi on kolmonen? Tässä on kolmonen. Sitten otetaan vaan eteenpäin. Ei tässä jäädä tulee makaamaan tuosta. Ja sitten poramies, nainen. Poramies. Poramies on tuolla. Poranainen ottaa nyt. Mä oon sahanainen ja hän on poramies. Me korjataan jänteitä ja verisuonia ja luita joka päivä. Nyt lähtee. Tässä vaan niin kuin ne kaikki yhdistyy ja sitten meillä pitää olla suunnitelma, että missä järjestyksessä mitäkin tehdään ja kuka tekee ja millä tavalla, jotta se kesto ei olisi ihan tolkuttoman pitkä. Että olisi mahdollisimman lyhyt aika siitä, kun se käsi on ilman verta. Kaikki perustuu siihen, että se verenkierto saadaan toimimaan. Sitä ei halua sit harjoitella siinä tositilanteessa. On tää kuva. 8 miestä kattoo ja 1 nainen poraa. Hyvä. Sitten otan vaan pois. Just kun mä laitoin. Just kun mä oon laittanut. Oi Noora. Sitten me sahataan.
Hyvä. Nyt meillä on periaatteessa käsi rakenteineen täältä. Nyt me sitten otetaan tämä paketti ja lähdetään kiinnittämään nämä luut. Luovuttajan valinnassa on tärkeää se immunologinen profiili, että se on mahdollisimman samankaltainen kuin vastaanottajalla. Se on tavallaan niin kuin kasvi, joka pannaan sitten uuteen multaan. Ja se kasvaa sitten siinä mukana. Noin, katsotaanpa tämä istuu nyt hyvin. Esimerkiksi pyörällä ajo pitäisi onnistua ja ei tämä nyt kaukana ole. Kierretään vielä. Niin. Pidetään se tässä asennossa. Joo. Sen näkee se. Noin. Ja sitten puristetaan Sitten vaan. vielä työntää tänne Joo, päin. saako se sen työn? Noin. Kun on kirurgi, niin sä mietit sitä itse tekemistä ja sitä niin kuin teknistä suoritusta ja sitä me ollaan harjoiteltu ja siihen me ollaan niin kuin terotettu veitset. Mutta sitten toisaalta, niin jos sä oot niin itse kiinni ajattelemasta, että tulispa luovuttaja, niin eihän se tietenkään niin niinkään voi olla, eikö vaan, koska se tarkoittaa sitten, että jollain muulla on mennyt niin tosi huonosti. Pitkästä aikaa ihan nenäkkäin. Niinpä, kiva nähdä. Ja nyt kun tämä jotenkin lähtee konkretisoitumaan, niin onko mitenkään lähtenyt jännittää enemmän? Silleen niin kuin, nyt kun se tulee lähemmäksi ja se on niin kuin ihan oikeasti. Nyt kun semmoinen jännä on tullut, että kun kuulee, että joku onnettomuus on sattunut jossakin, niin aina sitten tulee mieleen, että no okei, että olisikohan tässä mahdollisesti ollut semmoinen ihminen sitten. Ja sitten tulee vähän semmoinen huono omatunto, että nyt mä niin kuin ajattelen, että siellä nyt joku kuolee ja niin kuin haaskalintuna kyttään siinä, että koska niin kuin mulle tulee varaosia. Että se tuntuu vähän välillä niin kuin aika omituiselle ja pahalle. Okei. Että tommonen ajatus tulee. Ja välillä joo, käynyt mielessä. Että sä mietit tavallaan sitä luovuttajaa tuossa. No joo, ja niin kuin että jonkun pitää luovuttajan tavallaan... perhettä. Niin, jonkun pitää menehtyä ennen kuin sit on Niin. mahdollista, että sä saisit sen siirtää. Joo. Kyllä. Jännittääkö sua toi leikkaus? No kyllä mulla välillä silleen muljahtaa mahassa, että kun miettii, että se tulee niin paljon kaikkia juttuja helpottaa mun elämässä ja niin kuin muuttaa kaikkia juttuja. Ei tarvi joka asiaan olla niin kuin jonkunnäköistä uutta apuvälinettä tai ei tarvi miettiä sitä, että kestääkö se proteesi, jos mä teen näin. Ja Niin, se menee tosi helposti rikkiin. niinpä, niin kuin nytkin sunnuntaina, että menee varmaan taas viikko ennen kuin tulee uusi tilalle. Niin kato, täällä on tää Shreya, tää intialainen nainen, kellä on kädet amputoitunut onnettomuudessa täältä asti. Ja hänelle siirrettiin sitten kädet. Niin mä oon häneen ottanut nyt yhteyttä ja kysellyt vähän häneltä, että mitä hän pystyy niinku tekemään niillä käsillä nytten. Mutta täytyy sanoa, että monta semmoista huolta vierähti kyllä hartioilta, kun on niinku, sai jutella semmoisen ihmisen kanssa, joka on niinku oikeasti kokenut sen. Häneltä mä oon saanut paljon enemmän niinku semmoista tarkkaa infoa enemmän kuin kirurgeilta. Et kun on niinku kokemus siitä, että on kyllä niinku tosi kiva juttu ja vaikuttaa tosi mukavalle ihmiselle. Että täytyy tässä nyt niistä lääkkeistä vielä sitten kysästä, että miten se on muuttunut tässä nyt. Sillä on aika kivoja kuvia, katsopa miten ihanaa Intiassa. The accident happened when I was 18. When I was going back to college, basically I decided to take the bus. The driver, he probably dozed off, and because of that, the bus completely overturned. My parents broke the news to me. Both my hands got crushed. I thought my life was over. Physically, yes, I was in pain. But I think the mental trauma that I was undergoing
outweighed the physical pain. Eventually, that shock transformed into anger, then sadness. 3 months after my accident, I went to Cochin to meet Dr. Iyer. In 2015 was the first transplant we did. Since then, we have carried out further hand transplants, totally in 15 patients. Shreya is our first upper arm double transplants in Asia. She was special to us in a lot of respects. This was Shreya with her parents who brought her here. And this was Shreya after her transplant immediately and later on. There are a lot of special things. It was a boy's hand. And Shreya's didn't have a problem in accepting it. She says that it doesn't matter, I want a hand. After I was said that I have a match, did mention that the donor is actually a 20-year-old boy. I did not have any qualms about it because I just knew that I had to go through this transplant. In the beginning, they felt a bit bulkier and heavier as well for me. It took 2.5 years for them to come down with respect to the size, but it happened by itself. I used to wear watch regularly, so every time, I had to just make it a bit tighter, I would know that my wrist size is reducing. I was not concerned about the color of my hands. Slowly and surely, we could see gradual changes in the color of my hands. The donor hand, it was quite pigmented, and with time it changed. There are few other fair-skinned patients who have got dark skins. This was Abdul, a captain in the Afghan army. He was diffusing mines, and while doing the job, he lost both the hands. People coming here from different parts of the world because there's nowhere else to go. We had fixed up the whole package for $30,000 to $35,000 US. You can see the color of Abdul's hand is quite dark. And if you look at him after about a year, I think it is quite fair. So it changes with time, maybe because of the effect of some hormonal changes controlling the melanin pigmentation. He went back and joined in the army, and this is a video which shows him using the transplanted hands. Unfortunately, during this service, he had a sad demise because of a bomb blast. And this picture is of Abdul and Manu, the first person in India to get transplanted. After the surgery, Manu was involved in helping others, working in the rehabilitation unit, pushing trolleys and all those things. That's the time when we thought that can we utilize him, give him a sort of permanent type of position in our department. Whenever a patient comes with lost hands, when they meet him, they immediately look at him as a ray of hope. And when we need a hand, the best person to talk to the potential donor families is Manu, because they see the real benefit of this donation. Comparing to my life right now, I can't believe that is my past. Se olisi sitten niin kuin kauden toinen kesä menossa. Saiko te viime viikolla treenattua niin vaikeita kohtia? Joo, kyllä me jonkun verran saatiin. Kiva, kun tämmöinen kuiva keli nyt ajella rupeaa niitä liukkaita taas nimittäin tulemaan, niin se saattaa puhelin sit soida jossain kohtaa meillä. Sitten kun sä tulet takaa, sulla onkin jonkun toisen käsi.
Silloin kun mä siirryin jonoon viime vuoden marraskuussa, niin mähän kävin joka päivä katsomassa siellä tilannehuoneessa, että olisiko siellä joku semmoinen onnettomuus, missä voisi mulle mahdollisesti olla käsi. Tuntuu ihan kamalalta ajatella, että tuolla kun kulkee jossain kaupungilla, se voi olla ihan kuka tahansa, mun ikäinen, mun kokoinen nainen, joka tulee vastaan. Kuka voisi olla mahdollisesti se luovuttaja? Miettinyt sitäkin, että joku mun tuttu kuolisi onnettomuudessa ja hänen kättä tarjottaisi mulle. En kyllä varmaan ottaisi vastaan. Lähdet Niemi Toivonen, tuotto paikalle. When Manu was employed with us and he got his first salary, he wanted immediately, the first thing was to go and meet his donor's parents and hand that check to them, saying that this is his money because I have got this because of his hands. ആക്സിഡന്റ് ആയിരുന്നു അന്ന് ഉച്ചക്ക് വർത്താനം പറഞ്ഞത് എൻ്റെ കളിയാക്കി അവൻ ആ ഒരു പോക്ക് പോയതുണ്ടല്ലോ, ലാസ്റ്റ് പോക്കാണെന്ന് ഒരിക്കലും പ്രതീക്ഷിച്ചില്ല. പൊന്നെ ഒരിക്കലും മറക്കാൻ പറ്റൂല, ഒരിക്കലും എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ഞാൻ മരിക്കണം. ഇനി അവൻ കേരള ഭയങ്കര എല്ലാവരോടും ഇതിലെ വർത്താനം പറഞ്ഞാൽ അറ്റം തൊട്ട് വീട് തൊട്ട് അറ്റം വരെ അത് വന്നെയാണെങ്കിലും അറിയാൻ പറ്റും. ഒച്ച കേട്ട് ദൂരെ തന്നെ ഒച്ച എടുത്തിട്ടേ വരുള്ളൂ ആള് എന്തെങ്കിലുമൊക്കെ കേട്ട്. എന്നാലും അത് നഷ്ടപ്പെടുമ്പോൾ അതിൻ്റെ വിഷമം ആ ടൈമിൽ നമുക്ക് മനസ്സിലാവുള്ളൂ. ആദ്യം നമ്മൾ തമ്മിൽ കണ്ടപ്പോൾ എന്താ നമുക്ക് തോന്നിയെന്ന് ചോദിച്ചു. അത് പറയാൻ പറ്റില്ല, മാതിരി വിഷമമായിരുന്നു മോനെ കണ്ടപ്പോൾ. എന്താ ചെയ്യണ്ടേ, എങ്ങനെയാണ് എനിക്കത് ഇന്നും ഓർക്കാൻ പോലും പറ്റാത്തൊരെന്താണ്. ചേട്ടൻ ആക്സിഡൻറ്റിൽ ഇങ്ങനെ ഇത് വന്നെങ്കിലും നമുക്ക് അടുത്ത് ചേട്ടൻ്റെ സാന്നിധ്യം നമ്മുടെ കൂടെ ഉണ്ടല്ലോ, അപ്പം അത് വലിയൊരു സന്തോഷമാണ്. എപ്പോഴാണെങ്കിലും ഞങ്ങൾക്കാണെങ്കിലും കണ്ടിപ്പോൾ എപ്പോഴാണെങ്കിലും ചേട്ടനുള്ള സ്ഥാനം നമുക്കത് ഇപ്പോഴുണ്ട്. Pystytkö sä olemaan siinä? Pystyn. Mikä tässä on se pointti, siis, että saadaan ihon liitoksesta paras mahdollinen vai? Se on käytännössä. Okei. Kun meillä nyt on kolmiulotteinen malli sun tyngästä, me voidaan tulostaa osa, joka sopii vaan just sun tynkään. Ja sitten me voidaan tulostaa luovuttajan käteen sopiva osa, että ne ihon reunat sopii vastakkain just naksi. Ja se on niinku se koko pointti tässä. Joo. Eli meneekö se niin, että kun tulee joku ilmoitus, että nyt on luovuttaja, niin täältä joku lähtee sitten kattoon, että onko se niin kuin sopiva mulle. Sinä lähdet käymään. Joku lähtee käymään. Tai sitten joku meidän tiimistä, ydintiimistä. Kaikki tietää nämä kriteerit tässä tavalla. Ja katsotaan sitten, että eli ei saa olla isoja vammoja. Rotu, väri, sukupuoli ja sitten nämä kurostekijät. Normaalissa elinsiirrossa meillä on paljon luovuttajia ja paljon vastaanottajia. Se mätsi aina niin kuin tulee. Niin, aivan. Jollekin. Niin just. Kun sä oot sitten uniikki ja sitten niitä luovuttajia harvakseltaan, niin se ei aina sitten ollut se niin juttu. Onko niitä ollut tässä nyt semmoista läheltä piti tapaustakaan? On, mutta sitten hylättiin monesta syystä se. Okei. Joo. Odotellaan nyt. Odotellaan kärsimättömästi. Se varmasti tulee tässä jossakin vaiheessa. Selvä juttu. No ei muuta kuin sitten odotellaan. Tässä on nyt muutama viikko vielä ennen joulua. 3 viikkoa, 4 viikkoa. Kyllä. Katsotaan, saatko joululahjan. Se olisi oikein kiva. Mukava joululahja. Kyllä. No niin. Tää ei kyllä pysy taas yhtään tää proteesi. Sano vaan, jos tarvitsee hjälppiä.
Päästä nyt irti. Älä putu. Voitko nyt totella ihan oikeasti? Siis kato nyt, tää aukeaa niinku... Tää ei pysy yhtään kiinni. No nyt se sitten aukeaa. Päätä nyt jo, mitä sä haluat tehdä. Ei tästä Mika nyt tuu yhtään. Ota kiinni, mä otan virrat pois. Sano kun... Ota. Kerkeis nyt. Kiitos. Prosessi on niin pitkänä, odotusajat on niin pitkiä, että tässä todellakin pinna testataan. Jos potilas sitä ei pysty sietämään, niin se ei sitten varmaan pysty sietämään sitä kuntoutustakaan. Mutta tässä on koetettu minimoida kaikki mahdolliset riskit, mitä me tiedetään ja vähän mahdottomiakin. Mutta sitten meillä on tämä hylkimisreaktio, mihin me ei voida niinku täysin ennustaa, miten se etenee. Se vaikuttaa se lopputulokseen kuitenkin. Kansainvälisestä yhdestä keskuksesta niin saatiin histologisia kuvia hylintäreaktiosta ja tästä voitaisiin nyt paria kuvaa katsoa. Mitä sä nyt tuossa niin näkisit? No esimerkiksi tässä nähdään, että suonten ympärillä on tulehdussoluja selvää lisääntyneesti. Punasolut on hypännyt pois sieltä suonten seinämistä ja ne on mennyt tuonne verinahkaan sitten ja se me nähdään sitten punotuksena. Joo. Punasolut on siellä verinahassa, eli paikassa, jossa niiden ei pitäisi olla, kun ei pitäisi pyöriskellä siellä suonten sisällä. Ja jos tämmöistä mahdollista hylintäviittaavaa löytyy, niin me aloitetaan sitten hylinnäistolääkityksen lisääminen ja otetaan lisää biopsioita. Normaali elimistön puolustusmekanismi on se, että kaikki vieras on pahasta ja sitä täytyy hylkiä. Eli täytyy aloittaa potilaalle hyljinän estolääkitys. Nämä hyljintäreaktiot voi mennä toki niin pahaksi, että sitten se tässä tapauksessa raaja menetetään. Et tietenkin voi tulla sitten sellainenkin, joka on ihan niin kuin fataali, että niin paha, että siitä ei sitten selvitä. So you are studying nowadays? Yeah, so I'm pursuing my MBA. I am living alone. I don't have anyone to help me around, so I'm pretty independent now. I feel that I have been able to come this far was only because of my transplant. In India, you do also international transplants. So, for example, a Finnish woman could come to India and pay for the transplant and it would be done there. Yes. And that's my backup plan. Yes, here we don't have as many restrictions with respect to getting any sort of medical treatment. So, yes, you do have help from India also. That's great. Bye, bye. Semmoinen. Mitäs jos muutettaisiin Intiaan? Siellä voi olla, että ei tarvitsisi jonottaakaan kovin pitkään aikaa, kun siellä on kuitenkin sitä porukkaa aika paljon. Se on kyllä totta. Ja sitten kuinka paljon siellä on niinku leikkaustekniikat kehittynyt versus se, että täällä mä oon ensimmäinen, jolle kokeillaan. Niin, sekin vielä. Siinä vaiheessa, kun jonotus on kestänyt 2 vuotta, niin sitten tehdään niinku uusi arvio, että jatketaanko ollenkaan. Et siihen ei oikeasti ole enää hirveän kauan aikaa. Kyllähän se rajoittaa aika paljon tämä tämmöinen niin kuin jonossa oleminen, kun kotoa ei saa hirveän kauaksi lähteä. Kun se soitto voi tulla ihan koska vaan.
suorastaan alkanut turhauttaa tää, kun ei niinku mitään tapahdu. Jorma soittaa tässä, terve. No terve. Kaikki edellytykset on niinku ok. Okei. Sä voisit nyt lähteä tulemaan tänne. Nonni, loistava juttu. Hyvä. Jännä homma. Kiva. Vähän jänskettää. No varmasti joo, niin meitä kaikkia. No niin, hyvä. Nähdään pian. Joo, Okei. hyvä, moi. Kokonaisaika siitä, kun saadaan hälytys ja siitä, kun potilas on teholla, niin on veikkaa sitten lähempänä 30 tuntia. Irrotusleikkaus kestää ehkä tuommoisen 3 tuntia ja se kiinnitysleikkaus ehkä tuommoisen 10-12 tuntia. Kun se käsi on irrotettu, se pakataan sitten tämmöiseen jäävesihauteeseen kylmään. Ja tämä viilennys sitten hidastaa sen käden metabolia, eli tämän niin sanottu iskemia-ajan kesto kasvaa huomattavasti. Kun se luovuttajapotilaan raaja irrotetaan, niin silloin aikaa ikään kuin kello käydä. Silloin raaja on ilman verenkiertoa ja silloin se verenkierron palauttamisella on kiire. Joten silloin kun se siirtoraaja saapuu meidän potilaan kanssa samaan saliin, niin silloin pitää alkaa tapahtumaan heti. Ihan olisi passin ongelma. Eli joku ottaa kannen pois ja sitten nostetaan se sinne pöydälle puhdista steriin. Se voi ottaa. No niin, ja sitten. Ja tullaan hetken päästä. Voit sä ruveta asemoimaan? Se hetki, kun kytketään verisuonet ja sitten se muuttuu sellaisesta valkoisesta kuolleesta niin kuin kudoskappaleesta niin eläväksi ja pinkiksi, niin se on tosi kyllä mystinen hetki. Muita asioita voi korjata ja näin, jos veri kiellään, niin se menee kuolioon. Käykö se etenisi siellä? Kato. Joo. Oh yes. Oh yeah. Ja sitten. Se on kytketty. Vai Jorma? Onpa hyvän näköinen. Verenkierron palautuminen on sen elämän merkki siinä tietyllä tavalla. Mutta toiminnan kannalta se hermojen ompelu ja oikea yhdistäminen voi ollakin kriittisin, että jos sitä jää puuttumaan joku välilihastoiminta optimaalisesti. Jännekireys, jos me tehdään niin kuin liian löysät, niin se puristusvoima on heikko ja niin edelleen. Ja aina kun tehdään ensimmäistä kertaa jotakin, niin nämä tämmöiset epävarmuudet on tietenkin suuria. Nyt lähtee viimeinen. Tämä oli vikati. Nyt tulee viimeinen iho omme. Voi laskea sekunteja. 3, 2, 1. Rupee heiluttaa sitä kättä. Se oli siinä. Yes. Onneksi olkoon.
Tämä oli hieno. Aivan mahtavaa. Likaset tassut. Oikein homma. Joo. Kiitoksia kaikille. Kiitokset. Kiitos. 1 vuoden työn tulos. Eli 17 tuntia tehtiin tätä. Sitten käännätkö se vähän silleen? No. Et kuule uskottiin jo, miten kauan aikaa mä oon haaveillut tästä. Pääsee lakkaan kynsiä. Oi vitsi. Kynsilakatkin on ostettu tonne kassiin varmaan 3 vuotta sitten. Se on tosi kiva tää väri. Rupee näyttää vähän niin kuin enempi omalta. Mahtuukohan se siitä? Niin. Ei me. Ei me. En mä usko. No Kokkola, saattaa nyt, kun ei oo käännä. Emme saa sitä pois sieltä. Noin. Sitten sieltä vähän kiskotaan. Ota nyt tuonne tyynä. Noin. Jes, kiitos. Tuossa on toi pyyhe. Joo, se me kääritään tuohon. Niin kyllä. Mä käyn hakemaan ne loputtomat ja katsotaan sit noin. Joo. Loput sulle. Satu oli tulossa ylöskulma ihan justiinsa. Taksi. Nyt se varmaan tuleekin. Se varmaan tulee. Joo. Moikka. Hello. Hello. Vaikka on. No, ei tästä tule mitään. Aiku ihana nähdä. Kyllä, siellä se on. No niin. Vuosina näkyy sormuttajat. Oh. Tätä on odotettu. Oh, mä paroin enemmän kuin sä itse. Äläpä huole, kysytään oikein. Kuinka monta vuotta tätä puhuttu? Jotenkin vaan kun muistelee sitä, että eka kerran kun tavattiin, niin mä hain sut sieltä traumaosastolta silloin. Kotilomalle. Kotilomalle ja jotenkin niin kuin se, mitä me matkalla puhuttiin, niin kun sä kerroit, että mitä sun elämä tulee olemaan ja miten tästä eteenpäin. Että miten sä täät, kun sulle käsi jalko, että miten sä voit antaa sun miehelle Mikalle kaiken lapsen kaiken. Me itkettiin siinä hetken aika paljon. Niinpä tehtiin. Sitä sun matkaa vaan kun on seurannut, niin jotenkin tää niin tuntuu uskomattomalta, että nyt ollaan tässä taivaan. Nyt lähdetään kotiin, kun koko nyt lähdetään kotiin. Hei! Oi! Ihanaa olla kotona. Päivä. Niin monen viikon jälkeen. Muistatko mua? Mä otan takin pois. Kiitos Satu. Ja heippa hetkeksi aikaa maanantainahan me nähdään sitten taas. Sä täällä. Joo. Ihana, kiitoksia. Kiitoksia. Maanantaina nähdään. Kiitos Satu. Ihanaa joulua. Joo, kiitos samoin. Kiitos samoin. Hei. Heippa. Mä pöllyn nyt tän naisen. Pöllin vaan. Hei. Moi. Superoutoa. Valitettavasti mä en tunne sua, mutta sä tunnet mut. Ehkä jossain kohtaa. Joo, siinä pitäisi mennä semmoinen tuntohermoissa, saattaa mennä joku vuosi tai reilu kuulemma, muistaakseni, ennen kuin ne kasvaa ihan, mutta sormenpäihin asti. Tässä on vielä niin kuin sekin hankala juttu, että mun peukalo ei ole kytketty siihen lihakseen, mikä se on ennen ollut. Kun mulla oli tässä tyngässä, oli niin sanotaan semmoinen rääpälelihas, että siihen ei
ei voinut laittaa, niin se on kytketty jonnekin tänne. Niin mun pitää sitten niinku erikseen yrittää aktivoida sitten täältä näin, että tää rupeaa tekemään tätä liikettä. Tuo on varmaan vaikea oppia. No, tää on tosi hankala. Ootas, onnistuisinkohan näin? Mihin se pitää liikkua? Ulospäin. Kyllä se liikkuu. Etusormi liikkuu kans, mutta peukalo liikkuu kans. Kyllä ne liikkuu. Käsivarressa näkyykin tuo lihas, mikä jännittyy. Tossa. Just siinä. Kyllä mä oon ylpeä susta, että mitä sä oot saanut tehtyä. Kiitos. Sä oot ollut mukana. Kiitoksia. Tukemassa. Ihan oudolta tuntuu. Niinkö? Aha. Ei ole ihan todellista vielä. Niinpä. Onpa kiva pitää sua kädestä, vaikka mitään tunnekaan. Hi Shreya, look what I got. Hi Ara, I'm so happy for you. Congratulations on the transplant. Thank you. And tell me, how did you feel waking up from the surgery? When they took off the bandages and I could see that it moves when I try to move it. And then it started getting into me that this is really my hand. My transplant donor was 64 years old woman, so she was about 15 years older than me, and I had doubts about how the skin is going to look. Is it going to be wrinkled or something like that? But I think now that my muscles have grown strength and the skin has like stretched, it's not so wrinkly anymore, and I haven't had any doubts ever since. So it really is mine. I don't know if you had these thoughts, but I have looked at my hand and I have a strong feeling that the woman that was the donor was doing her work in like a banking industry, because no hard work has been done with this hand. There are no scars or anything like that might happen if you do hard labor, and that's why I feel like I can see her in a bank so, somehow. I don't know why, but it just came to me. That's interesting. Yeah. That's interesting. Yeah. Me ollaan nyt niin kuin valtavan paljon paremmalla puolella. Kaikki alkuvaiheen komplikaatiot on vältetty. Ei ole mitään hylkimisreaktioita. Ihobiopsiat, niin ne on kaikki ollut puhtaita. Joo. Nyt sä sanoit, että sulla on tuntoa jo täällä. Ja katsotaanpa, missä sulla... Ei tuntuu. Niin, että se tuntuu täällä jo tämä niin sanottu Tinelin koe. Kyllä. Elikkä meillä on tosi hyvä kasvu. Aika poikkeuksellista, että näin nopeasti 3 kuukaudessa. Liikutappa. Näin, hyvä. Joo. Ja tätä liikettä sun pitää nyt ruveta kans hakemaan sitten. Joo. Kun hermot kasvaa, niin aivot joutuu taas palauttamaan sen entisen toiminnan ja verkoston sinne. Funktionaalisella kuvauksella saadaan näkymään ne aivoalueet, jotka aktivoituu. Käsi nyrkkiin ja auki. Voidaanko aloittaa? Eli mitä enemmän tuota keltaista väriä tuolla on, laajemmin se aktivoi aivojen kerrokset. Tämä hermojen kasvu on yllättänyt, että miten nopeasti se on mennyt. Olen hyvin tyytyväinen. Te olette tehneet hienosti kaikki osanne tässä. Voisi sanoa, että pieni pala Suomen lääketieteen ja kirurgian historiaa, että kaikille on kiitollinen, että olette olleet tässä mukana. Dear colleagues and friends, hand transplantation is now part of our hospital official care pathways. Our first patient was chosen because she was intelligent, motivated, and mentally resilient. Congratulations. Your stringent criteria will definitely be functionally better for the patient. That was remarkable that you are waiting for the right donor. Maybe we do some cooperation in the future. Yeah, There's many definitely. interesting points. Yeah. We will keep in touch.